Joo. Terve vaan puutarhapalvelu Tampere. Kierrätys tavarasta, hyppytelineen pahvilaatikosta ja kylpyhuoneen seinälaatoista ja vaan puutarhamultaa ja katsotaan nyt mitä sipulia ja rukoloa tähän pannaan. Yksinkertainen on kaunista, kierrätyskepit tukikepeiksi ja jos ei syksyllä näytä siltä, että sitä vittiin enempää kattella, niin on helppo purkaa ja pistää taas nurmikoksi. Ollaan yhtä talonmiespalvelu@gmail.com 15. toukokuuta komeita ilmaa. Parikymmentä astetta lämmintä. Se on moro.